tota mielen maisemaa. Tarollan sisäisen huudon vaientaa. Haluun ulos tästä umpikujasta. En saa rauhaa ajatuksista mustista. Tuijotan peiliin hiljaa. Liikaa asioita, joita pitäis fiksaa. Nää pillerit ei jeesaa. Aina ihan B.A. Haluun syvään päähän sukeltaa. Kaikki murheet pullon hukutaa. Kahlaan arjen harmassa savussa. Koitan navigoida kohti valoa. Aina kun pääsen savuveron reunalle, alan pohjalle valuu. Oikeesti hyvän elämän ja ystävät ympärille mä haluun. Silti mattoi jalkojen alta vedetään. Mut isketään katuun. Kattokaa kaikki täällä potkitaan porukalla maassa makaavaa. Jatkuvassa paskassa laahustaminen on vitun tappavaa. Millä mä voisin nostaa lisää elämän haluu? Täällä alkaa helposti katella kaulalle naru. Ranteesta etelään. Enää hahmota, kuinka syvissä vesissä ui, vaan apuun päässä saattaa olla perheestä kiinni. Siksi vanhempien läsnäolo ja tieto siitä, millaista lapsen arki on, muodostavat hyvin tärkeät tukipilarit nuorten parempaan hyvinvointiin.